Terve, minä olen Toni Torppa. Kirkko- ja kaupunkilehdessä oli hiljattain arkkipiispa Tapio Luoman tämmöinen artikkeli, jossa Luoma käy läpi muun muassa moraalia. Ja tämä moraalikohta mua nyt kiinnostaa tässä hänen artikkelissa. Mä en nyt jaksa käydä tätä koko artikkelia läpi, mutta mä menen tähän näin, missä hän käy tämmöisen alaotsikon alla tätä aihetta läpi, kun Raamattu ei ole luonnontieteen eikä moraalin käsikirja. No miten niin ei ole? No katsotaanpa, miksei se mukaan olisi. Kirkko- ja kaupunkilehdessä lukee näin, että konteksti, jossa ihminen ja luoja kohtaavat, on nyt toinen kuin pari tuhatta vuotta sitten. Arkkipiispa Luoma muistuttaa, että me elämme aivan erilaisessa maailmassa kuin Raamatun tekstien kirjoittaja, että meidän maailmankuvaamme on väistämättä toisenlainen. No, se, että me eletään nyt aivan erilaisessa niin kuin ajassa kuin mitä nuo Raamatun kirjoittajat, ja sitten se, että meidän maailmankuva, siis isossa kuvassa meidän yhteiskunnan maailmankuva on nyt aivan erilainen kuin sen Raamatun kirjoittajien aikainen maailmankuva, niin tarkoittaako tämä nyt sitten sitä, että Raamattu ei olisi moraalin käsikirja? Niinhän Luoma haluaa antaa ymmärtää, mutta tämä on todella epäjohdonmukaista päättelyä arkkipiispa Luomalta, siis todella epäjohdonmukaista ja epäraamatullista. Koska Raamattuhan ei, sitä ei ole niin kuin tarkoitettu vain sen Raamatun ajan ihmisille ja sitten semmoisille ihmisille, jotka olisivat omannut semmoisen maailmankatsomuksen kuin siinä Raamatun ajassa, vaan koko ihmiskunnalle. Ja sen vuoksi Jeesus käski hänen opetuslapsiaan levittämään evankeliumia kaikkeen maailmaan ja kaikkina aikoina. Ei siellä Jeesus sanonut, että lopettakaa evankeliumin levittäminen sitten semmoisena aikana, kun ihmisten maailmankatsomus tai maailmankuva ei enää vastaa sitä, mikä teillä on. Ei se mitään semmoista sanonut. Ja sitä paitsi pointtihan on siinä, että tämän evankeliumin, eli Raamatun sanan julistamisen tarkoitus on kääntää ihmisten pakanallinen maailmankatsomus raamatullisen maailmankatsomuksen mukaiseksi. Se on koko evankeliumin julistamisen pointti. Niin silloin ei ole, sillä ei ole mitään väliä, jos ihmisillä on tällä hetkellä epäraamatullinen maailmankuva. Eli semmoinen erilainen maailmankuva kuin niillä ihmisillä, jotka eli silloin kirjoitusten kirjoittamisen aikaa. Sillä ei ole mitään väliä, koska Raamatun sanan on tarkoitus kääntää ihminen pois siitä maailmankuvasta, joka sillä nyt on, jos sen nykyinen maailmankuva on niin kuin epäraamatullinen. Se on se koko pointti tällä Raamatun sanalla. Niin tässä valossa tämä Luoman toteamus on niin kuin täysin järjetön niin kuin kirkonmiehen toteamukseksi. Ja sitten Luoma sanoo, että siksikin Raamatusta on turhaa etsiä vastauksia luonnontieteen kysymyksiin. Sen sijaan se voi johtaa näkemään luonnon ihmeellisyyden ja olemaan siitä kiitollinen. No, Raamattuhan on historian kirja. Eli se kertoo ison kuvan historiasta siitä, mitä tapahtuu, miksi ja suurin piirtein, että milloin. Niin historian kirjahan, vaikka Raamattu ei sillä tavalla, tietyllä tavalla olekaan luonnontieteen mikään oppikirja, mutta koska se on historian kirja, niin se kertoo totuuden niin kuin tämän maailman historiasta. Ja sitten luonnontiede voi vaan, niin kuin, silloin kun se osuu yhteen tämän Raamatun ilmoituksen kanssa, niin luonnontiede voi niin kuin olla johdonmukainen niin kuin totuuden kanssa suhteessa historiaan. Jos luonnontieteelliset joku tulokset on vastoin sitä, mitä Raamattu ilmoittaa, niin silloin luonnontieteelliset tulokset on täytä pseudotiedettä ja niillä ei ole mitään tekemistä niin kuin todellisuuden kanssa. Ja voisi käyttää semmoista esimerkkiä, että kaksi opiskelijaa päättää niin kuin ruveta tutkimaan, että milloin ensimmäinen maailmansota alkoi.
toinen opiskelija valitsee semmoisen lähestymistavan, että hän menee kirjastoon, etsii sieltä historian kirjan ensimmäisestä maailmansodasta ja lukee siitä kirjasta, että ensimmäinen maailmansota alkoi 1914 vuonna. Toinen opiskelija valitsee toisenlaisen lähestymistavan. Se lähtee keräämään luonnosta kaikkia näytteitä ja sitten se niiden näytteiden kanssa sulkeutuu laboratorion pitemmäksi aikaa ja sitten se tulee sieltä laboratoriosta ja julistaa, että ensimmäinen maailmansota alkoi 3 miljoonaa vuotta sitten. No kumpihan näistä nyt oli oikeassa? Se, joka tukeutui historian kirjaan ja historian ilmoitukseen vai se, joka tukeutui niin sanottuun luonnontieteellisen metodin, jota tehdään laboratoriossa testattavia ja toistettavia kokeellisia tutkimuksia ja mittauksia? Kumman kautta saatiin oikea tulos? No tietenkin sen historiankirjan kautta, koska se historiankirja ilmoittaa niin kuin silminnäkijä havaintoihin perustuvan totuuden siitä, mitä on tapahtunut historiassa. Sama on Raamatussa. Raamattu perustuu Jumalan luotettavan silminnäkijä havaintoihin totuudesta. Ja Jumalan profeetat on niin kuin Jumalan hengessä kirjoittanut sitten Raamatun kirjoitukset. Ja siksi se on niin kuin varmasti totta, eikä sisällä mitään pseudotieteellistä humpuukia. Eli vaikka Raamatussa ei ole mitään niin kuin tämmöisiä kemiallisia kaavoja, se ei ole siinä mielessä niin kuin luonnontieteen kirja, niin se on kumminkin totuudellinen silloin, kun se viittaa historiaan. No sitten Luoma sanoo täällä, että se ei myöskään ole mikään oikean moraalin käsikirjasta, löytyisi valmiita mallit kaikkiin tilanteisiin kaikkiin aikoina. Pikemminkin se on kuvasta ihmisten kohtaamisista, Jumalan kanssa kamppailusta, kilpailusta ja ylipäätään siitä valtavasta kyselystä, että mikä on minun paikkani tässä maailmassa ja mitä Jumalalla on minulle sanottavaa. No, mietitäänpä nyt vähän tätä, mitä tämä Luoma tässä nyt oikein toteaa. Että se ei mukaan olisi moraalin käsikirja. Luoma nyt unohtaa semmoisen perustavaa laatua olevan asian, että Raamatun mukaan kaikki ihmiset tullaan tuomitsemaan viimeisellä tuomiolla sen perusteella, mitä Raamatun kirjoitukset sanovat, mitä Jumalan laki sanoo. Jumalan laki, joka perustuu niin kuin Jeesuksen sanaan, koska koko Raamattu on Kristuksen hengessä kirjoitettu, niin Jumalan laki on tuomitsevaa jokaisen ihmisen viimeisellä tuomiolla, jossa niin kuin ihmisten tekoja verrataan suhteessa siihen Jumalan sanaan, eli Raamatun sanaan. Niin tietenkin tässä mielessä Raamattu voi olla ainut, ja nimenomaan ainut moraalin käsikirja, koska se sisältää sen ainoan objektiivisen, absoluuttisen ja merkityksellisen oikean ja väärän. Eli Jumalan tahdon ja sitten sen väärän, mikä on syntiä, minkä vuoksi meidät tuomitaan, josta tulee iänkaikkiset seuraukset. Niin tietenkin tässä valossa silloin Raamattu on moraalin käsikirja. Koska sen valossa kaikki ihmiset tuomitaan iänkaikkisin seurauksin. Eikä mikään muu niin kuin näkemys voi olla moraalin käsikirja, koska kaikki näkemykset, jotka on ristiriidassa tämän Raamatun ilmoituksen kanssa, niin ovat tuomion alaisia, jotka tämä Raamatun sana silloin tuomitsee. Niin Luomalla on täysin niin kuin epäraamatullinen ja älytön näkemys tuomissa. Hän väittää, että Raamattu ei olisi moraalin käsikirja. Että miten kirkkoa voi johtaa tämmöinen henkilö, jolla on näin niin kuin epäraamalliset näkemykset? Sitä saa kyllä ihmetellä. No sitten, katsotaanpa sanooko se Luoma vielä tässä jotain. Joo, se sanoo täällä, että luterilaiseen Raamatun näkemykseen on lutherinäystä asti kuulunut ajatus siitä, että Raamatun varsinainen sanoma on Kristus. Se on Luoman mukaan edelleen käypä periaate. Kyllä, tästä mä oon samaa mieltä. Ja sitten kun pohditaan oikean ja väärän suhdetta, on katsottava, minkälaisen esimerkin Jeesus antaa Jumalan tahdonmukaisesta elämästä. Tästäkin mä oon samaa mieltä, mutta tämä kumoaa sitten taas tuon Luoman äskeisen aikaisemman toteamuksen siitä, että Raamattu ei olisi moraalin käsikirja. Koska katsotaanpa nyt sitten, minkälaisen esimerkin Jeesus antaa Jumalan tahdonmukaisesta elämästä. Jeesus vetosi aina kirjoituksiin. Silloin, kun saatana kiusasi Jeesusta, niin
Jeesus sanoi, että on kirjoitettu. Jeesus toisin sanoen vastasi kirjoituksilla, koska Jeesus halusi sillä niin välittää se, että Jumalan sana, kirjoitukset, on se ultimaattinen standardi, ultimaattinen moraalin käsikirja, auktoriteetti, johonka ihmisten tulee vedota, josta me nähdään oikea ja väärä. Siksi Jeesus toimi näin saatanaa vastaan, joka on niin tämä ultimaattinen paha. Jeesus vetosi ultimaattisen hyvään. Niin jos me halutaan katsoa, että miten Jeesus toimi suhteessa oikeaan väärään, niin Jeesus vetosi kirjoituksiin. Jeesus vahvisti, että Raamattu on moraalin käsikirja, kun taas luoma yrittää väittää täysin päinvastaista, että Raamattu ei olisi moraalin käsikirja. Niin luoma on nyt tässä Jeesuksen sanoja vastaan. Ja ristiriidassa itsensä kanssa. No, Raamatun ydin paljastaa Jeesuksen persoonassa siinä, miten hän kohtasi ihmisiä. Tai Raamatun ydin paljastuu Jeesuksen persoonassa siinä, miten hän kohtasi ihmisiä ja siinä viestissä, joka hänellä oli Jumalasta kaikkien isänä. Kyllä. Ja sitten, että missä se nyt tuli? Ja sitten tuossa se sanoo, että ainakin itse uskon siitä vääjäämättä kulkee tie ihmisoikeuksien kunnioittamisen vastuuseen luomakunnasta ja elinympäristöä ja ylipäätään semmoisen lähemmään sen rakkauteen, joka ei erottele ihmisiä. No tästäkin mä oon samaa mieltä, mutta tämäkin tietyllä tavalla Eflut-kirkko luisuu itse pois tästä. Sehän on totta, että Raamattu on ainut ihmisoikeuksien perusta, koska se, että Jumala loi kaikki ihmiset omaksi kuvakseen, niin antaa kaikille ihmisille absoluuttiset ihmisoikeudet ja ihmisarvot. Se, että Jeesus kuoli kaikkien ihmisten syntien puolesta, niin viestii siitä, kuinka kaikki ihmiset on niin kuin Jeesuksen, Jumalalle yhtä rakkaita ja Jeesuksen veri on vuodatettu kaikkien ihmisten niin kuin edestä, että Jumala antaa näin kaikille ihmisen suunnattoman suuren tasapuolisen arvo, ja sitten kun ihminen ottaa Jeesuksen niin kuin armo ja pelastuksen vastaan, ja ihminen liittää, Jumala liittää sitä kautta ihmisen Jumalan seurakuntaan, niin siinä seurakunnassa kaikki on yhtä. Siellä ei erotella, siellä ei ole juutalaista eikä pakana, vaan kaikki on yhtä Kristuksessa. Niin nimenomaan Jumalan sana tuo tämmöisen niin kuin todellisen lähimmäisen rakkauden, joka ei erottele ihmisiä. Mutta se tietenkin vaatii sen, että ihminen ottaa Jumalan armon ja rakkauden Herrassa Jeesuksessa vastaan ja tekee sen merkiksi parannuksen. Eli se vaatii parannuksen teon kirjoitusten mukaan ja uskomisen Herran Jeesukseen, niin kuin Raamattu opettaa. Mutta tämä kirkon nykyinen koronanäkemys ja koronapolitiikka, niin se lähentelee jo tämmöistä ihmisten epäraamatullista erottelua siinä suhteessa, että jos kirkko tulee ottaa tämä koronapassin käyttöön, mistä on jo vähän niin kuin viitteitä olemassa, niin se johtaa siihen, että kirkko rupeaa erottelemaan ihmisiä, ei sen perusteella, mikä heidän niin kuin suhde on Jumalaan ja Jeesukseen, vaan sen perusteella, onko he ottanut niin kuin tämmöisen kokeellisen injektion ja onko heillä niin kuin rokotteen kautta tuottua piikkiproteiinia käsivarressaan. Niin tämähän on täysin epäraamatullista ruveta tämmöisellä perusteella erottelee ihmisiä. Että tässäkin niin kuin luoma itse liukuu niin kuin täysin tämmöiseen epäraamatulliseen tai epäraamatullista näkemystä kohti. Ei he tietenkään vielä ole tehnyt semmoista päätöstä, mutta jos he sen tulee tässä tulevaisuudessa tekemään, mihinkä suuntaan pahasti näyttää, että he ovat menossa, niin silloin he ovat tässä korona-asiassa itse lähteneet erottelemaan ihmisiä täysin epäraamatullisen perustein. No joo, tässä oli nyt muutamia ajatuksia tästä luoman artikkelista. Ja katsotaanpa, mitä tulevaisuudessa sitten puhun lisää. No niin, heippa.